Nyt ollaan menossa peräkärrykaupoille. Mä nimittäin myin mun vanhan peräkärryn pois tuossa kuukausi sitten ja oon katsellut, että mikä voisi olla hyvä kärry ja sitten sen seuraajaksi. Se oli pikkasen mennyt sellaiseksi ravistuneeksi, voisi sanoa, se mun aikaisempi kärry. Se oli sellaisen niitatun rungolle ja se ei ollut ehkä kovin laadukas valinta, mutta nyt mä oon katsonut tällaisen kuin Respon kärryt, joita myy täällä Tuusulassa K&K Kivinen, niin mennään katsoa vähän minkälaista kärryä sieltä saattaisi löytyä. Ja tämähän on siis tehty myös kaupallisessa yhteistyössä K&K Kivisen ja Respon kanssa. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä. Se jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Nyt ollaan tultu tänne Tuusulaan K&K Kiviselle vähän opiskelemaan peräkärryistä, tällaisista suomalaisille ehkä tyypillisistä 750 kilon jarruttomista peräkärryistä, mutta kerro ensin, että kuka sä oot ja mikä on K&K Kivinen? Joo, eli mä olen Karo Kivinen ja K&K Kivinen on vuonna 1993 perustettu perheyritys. Me myydään perävaunuja, kaikenlaisia, siis myös asuntovaunuja ja näitä peräkärryjä, että ollaan varmasti esimerkiksi Respon vanhimpia jälleenmyyjiä. Joo, teillä on aika paljon täällä erinäköistä kärryjä, asuntoautoa ja vaunua ja kyllä. Venetraileria löytyy ja autotraileria ja kaikenlaista. Kyllä, ja meillä on vuokraustoimintaa löytyy tästä myös ja huolto on itsellä tässä näin, että joo. Tapahtumaa on kyllä paljon päivittäin. Joo, ja siis mä muistan nyt, että mä oon ostanut tuohon mun edelliseen bussiin ikkunat täältä, että teillä on myös karavaanitarvikkeita. Joo, niitä löytyy ja tarvittaisiin myös asennellaankin niitä sitten. Joo, aivan. No mutta me ollaan nyt tänään tultu vähän opiskelemaan peräkärryhommia, koska mä oon nyt tässä hankkimassa peräkärryä, niin käytäs vähän läpi, että mitä tämmöisen perusjarruttoman peräkärryn, eikö tää O1 ole tää luokka? Joo. Niin mitä sen hankkimisessa kannattaisi nyt ottaa huomioon? No kyllä yleensä pääsääntöisesti ostetaan näitä jarruttomia kärryjä just sen takia, että ne on katsastusvapaita. Sitten sä saat ajaa niillä satasta. Aivan. Ja sitten ei tarvitse katsastaa. Niin, se on kyllä. Eli siinä on monta semmoista hyvää puolta, minkä takia ne on kaikkein suositumpia. Joo. Osaatko sanoa, paljon näitä Suomessa myydään niin kuin kaiken kaikkiaan? Voi hitsi, vuositasolla, niin nyt emme arvaamaan, mutta kyllähän niin kuin, en pysty sanoa suoraan sitä lukua, mutta siis tuhansia. Et en tiedä, onko ne kymmeniä tuhansia, mutta kyllä niitä paljon myydään, kun myös kaikki pikku tavaratalotkin myy niitä halpissa. Niin. Mä jostain netistä löysin tiedon, että Suomessa olisi joku 800 000 tuollaista peräkärryä. Joo, voi hyvin pitää. Eli joka 6. suomalaisella on niin kuin joku, no kyllä, joo. Kyllä. Joku peräkärry sitten. Ja sitten kun ne kestää, että vanhimmat kärryt, mitä meillä tulee vaihdossa, saattaa olla jostain 80-luvulta. Joo. Vielä ihan käyttökelpoisia. Eli te otatte myös vaihdoskärryä? Joo, kyllä. Joo, okei. Joo, kun mä siis myin tässä ehkä kuukausi sitten oman kärryni pois. Ja joo. tää on nyt sitten ehkä mun 3. kärry. Jos me päästään tänään kauppoihin, niin se on 3. kärry. Ja se aikaisempi oli pikkusen semmoinen, että siinä alkoi se oli niittiliitoksilla, niin se alkoi vähän ravistumaan, vaikka se ei ollut kauhean vanha. No siinä mielessä meillä on tässä nyt hyvä vaihtoehto, että meillä on hitsatulla rungolla tämä, ja tämä ei kyllä niin kuin ravistu eikä löysty sillä tavalla kuin se niitä. Joo, aivan. Että näitä myydään myös ammattikäyttöön paljon. Joo. No mutta hei, aloitetaanko siitä, että se mun edellinen kärry oli esimerkiksi, siinä oli rekisteriotteessa 825 kiloa. Joo. Niin onko näitä nyt vähän niin kuin 7500 ja 825? Joo, ja Respo tekee kaikki nämä 7500-seksi, niin sitten ei tule ei tule ongelmia. Niin, ei tule ongelmia, ei tule moottoritiellä 100 vaan olisi ongelmia, eikä muutenkaan, että näissä on se aisapainon sallima 75 kiloa, mistä se 825 tulee, niin on silti, eli sen verran se saa niin kuin painaa auton vetokoukkua. Joo, mutta se ongelma siis voi tulla siinä 825, jos sulla on, miten se nyt menee, jos sulla on 3500 kiloinen auto, niin sitten se ei saisi olla. Eli ja jos ei kortti riitä, niin sit siinä niin, tulee. Pitäisi olla pikku sitten. Sitten se tarvitsisi Joo.
Kyllä siinä tarkkana saa olla, että kyllä mä suosittelen kuitenkin tätä 7,5 rekisteröityä, koska sitten siinä on olemassa se 75 kiloa eli 825 sama kuin näissä rekisteröityissä. Aivan. Se ei vaan ole Joo. siellä ylhäällä. Niin, ja ei se kärry teknisesti ole mitenkään erilainen, Ei, että se kestää kyllä sitten, Kyllä. jos haluaa ylikuormaa laittaa. Joo. Tai kun laittaa. Valitettavasti näin No usein on. sitten päästäänkin seuraavaan kysymykseen, että sitten moni tykkää telikärryistä. Niin kun, mä en oikein ymmärrä, että mikä se idea on ottaa jarruton telikärry, koska sehän syö sit sitä kantavuutta, se toinen akseli. Niin se syö, mutta se hetkellisesti sä voit kuljettaa sillä painavampaa nyt. Joo, Sitähän siinä haetaan, että tässä on isompi kantavuus kuin telissä ja sitten se etu on tässä, että tämä on helpompi liikutella. Se teli on aika jäykkä sitten pyörittää käsin pihassa. joo, aivan. Onko se niinku ajossa mitään, tuntuuko se erilaiselta se telikärry? No sanotaan, että jos on oikein painava kuorma, niin sitten se rupeaa tuntua, että silloinhan se teli on parempi. Joo, Mutta sitten ollaan jo yli kärryn lastausvarankin jo. kyllä, joo. No miten sitten toi akseleiden rakenne? Tässä Respolla oli vissi jotkut Knotin akselit. Joo, ne käyttää Knotin napoja. Tää siellä näkyy Knotin tuo keskikuppi ja ne on ihan vesisuojatut tiiviit. Ja semmoinen niin kuin leveä rullalaakeri ja täysin niin kuin vaihtokelpoinen. Jos se kuluu, niin se on helppo vaihtaa sinne. Joo. Mikä on oletettava sellainen kilometrimäärä tai ikä, koska niitä vaihdetaan? No mä sanoisin, että ehkä riippuen kuormasta, ajosta, mutta siis välillä tulee semmoiset, että 20 vuotta vanha kärry ei vaihdettu ikinä. Joo. Ja siihen mun edelliseen kärryyn vaihdettiin vuoden jälkeen molemmat No laakerit. joo, sä oot paljon vetänyt sitä. Niin, se oli silloin raksa-aikaa jo. Joo. Meillä vähän lentokoneet menee tässä, mutta ei anneta niitä häiritä. Mites renkaat, niin onko ne nykyään aina M plus S? Joo, niissä on M+S-merkintä, mutta onhan se niin kuin kesäkuvia. Niin, onhan se Ja kesätyö. peräkärryissähän näissä jarruttamissaan ei vaadita talvirenkaitakaan. Joo. Ja tässä näyttää olevan aika tukevan näköiset noi lokasuojatkin, että ne ei ole ihan ei ole muovia ja on nyt tukevat tuollaiset kulmatuet, vai miksikä noita Joo, nyt sanotaan? kulmatuet ja ne kestää ihan astua, että sä voit pistää jalan tähän päälle ja nousta tuohon tavallaan, jos sun pitää putsata vaikka kuomun päältä lunta. Joo, kyllä. No katsottaisiko sitten Aisa-puolta tuolta? Joo. Mitäs tässä Aisassa nyt sitten, onko näitä eri mittaisia? No sanotaan, että kyllä ne kaikilla valmistajilla on melko samanpituisia, mutta huomioitavaa tässä Respossa on, että tämä on umpipalkki Aisa. Joo. Tämä on hitsattu runko ja huomattavasti kestävämpi. Että tässä sitten näkee sen, että jos sulla on edullisempi tämmöinen markettikärry, niin ne on usein sitten vaan taivutettua peltiä Aisan muotoon. Joo, semmonen se mun edellinen oli. Ja sitten tuli pikku sellainen damake yhden auton kanssa, kun sinne käsijarru pitänyt ja se valu linkkuun, niin se meni ihan solmuun se Aisa sitten. Joo, tässä on se, että tässä menee ennen autosolmuun, kun auton purppuri Niin. menee ennen rikki kuin tämän Aisa. Joo. No onko näissä vetopäissä sitten mitään? Nämä on aika standardin mukaisia, että tässä on Knotin vetopää ja oikeastaan valmistajasta riippumatta, niin ne on hyvin samanlaisia. Joo. Niissä ei ole juurikaan eroja. Ja tässä on nyt tällainen karkuremmikin, vaikka ei ole. Joo, eli vaikka sä ei ole pudotat sen jarruakaan. sinne kuulan ympärille ensin. Onko toi nyt siis niinku tullut kaikkiin tää Joo, se on karkuremmi? Respolla kaikissa vakiona. Joo. Ja miten sitten sähköliitin, niin käytetään tätä uudempaa liitintä sitten? Kyllä. Joo, se on hyvä, niin ei tarvi enää adapteria sitten uusissa Joo, ja se autoissa. pysyy tukevammin. Että se vanha 7-napainen saattoi tärinästä irrota, mutta nämä pysyy hyvin kiinni. Mites noi lavan reunat, niin tässä on nyt, oliko tässä joku erityispinnoite, mä muistan. Siis nämä on tää laidat on sähkösinkittyä, niin kuin lokasuojatkin, Joo. ja runko on sitten kastamolla sinkitty. Aivan, joo. Ja täällä on aika tukevat nämä sidontalenkitkin täällä joka nurkassa, että onko tuolla sisällä myös Sisällä on saman verran, että sidontalenkkejä? 4 on per puoli ulkona ja saman verran on myös sisällä. Se on tukevan näköinen kyllä. Katsotaanko sitten tonne sisälle? Joo. Minäpä savaan täältä tän. Mitäs näissä kuomuissa, niin onko näissä eroja materiaaleista? No, kyllä nämä muovikuomut on periaatteessa ihan samanlaisia kaikki. Joo, Kaikki, että tää on nyt Jaksalin kuomulla ja nehän on yhdistynyt tää Jaksali ja sitten tää toinen, tämä Europlasti. joo, Periaatteessa niitä tulee niin kuin Europlastilla on oma tehdas ja Jaksalilla oma tehdas, mutta samat omistajat ja ne tulee niin kuin kumpaa haluaa. joo, Europlastin muoto on vähän erilainen, mutta peruskuomu on ja mekanismit hyvin joo. samanlaiset.
Ja tämän saa sitten irti varmaan myöskin, jos tarvii, niin täältä Joo, siellä Se on molemmin tuolta puolin on 2 siipimutteri. siipimutteria ja sitten nämä ottaa auki, niin sen kun nostaa kuomun pois. Joo. Ja tässäkin mahtuu, etulaitaa pystyy käyttämään vaikka sulla on kuomu, että sä vähän laitat kuomua tälleen sisäänpäin näin ja nyt mahtuu etulaita kääntymään. Okei. Ja siellä on saranat niin, että Joo. katsotte, sehän pysyy paikallaan. Joo. Sehän on semmoisella pikasokalla. Joo, aivan. Ja tää oli kippaava, eikö ollut? Joo, kyllä. Niin sinne jää sitten tollanen pieni kynnys, kun sen kippaa, niin toi 15 senttiä, mikä toi on toi. Joo, mutta sitten on tää takalaita, jos tarvii ajaa jotain kyytiin, niin se on vahvistettu ja Ai se kestää ajamista se sitten. kestää ajaa. Okei. Ja täällä on Voit ottaa mönkiä tai ruoanleikkurin täysin kyytiin. Joo. Ja täällä on hyvin sidontalenkkejä siis sisäpuolellekin. Todella paljon, siis 5 per puoli. Joo. All right. Mikäs on sitten yleisin lavakoko, mitä nykyään menee? No kyllä ne on nämä 150 leveät, mitä meiltä myydään eniten. Ja sitten tässä niin just tämä 3-metrinen, mitä me katsotaan, sitten on 330 tai 350. Joo. Kaikki on tosi suosittu, ettei voi sanoa, että jotain menisi enemmän Joo. kuin muita. Että aika tasaisesti kaikki. Onko se sitten, jos on se 350 vaikka, eli se on 50 senttiä pidempi, niin onko se kuomu paljon painavampi käsitellä? No sitten siinä kuomus on jo tuplajouset. Okei, niin se kevennetään sitten vastaavasti. Joo. Mitäs lisävarusteita tähän saa? Oliko tässä on nokkapyörä? Nokkapyörä on vakiona. Eli tässähän on kaikki tärkeät on niin kuin vakiona. Nokkapyörä, kippi, eli soljet auki, se tiputtaa perän maahan. Sitten on se vaneroitu takalaita, lehtijouset, iskunvaimentimet. Tähän nyt sitten joku saattaa ottaa kippiruuvin tai kippi-iskarin. Joo. Ja sillä kippi-iskarilla rauhoitetaan, jos ajat esimerkiksi moottorikelkan kyytiin, niin se on aika nopea liike. Joo. Niin se tulee rauhallisesti alas. Okei. Saako tähän jotain varustelaatikkoa tai... Joo, siis Varapyörä. loukasuojan päälle on asennettu sitten varustelaatikoita tarvittaessa. Mites vinssiä? Vinssipukkiakin löytyy, mutta sitten se alkaa olla vähän jo pro-käyttöön. Joo. Et sit sulla pitää olla se tunne, että sun moottorikelkka tai mönkiä rikkoutuu ja sit sun pitää Aivan. vinssata se kyytiin. Joo. No mites sitten hinta ja takuu? No Jos nyt tämmöisestä 3-metrisestä tai sitten 3,5-metrinen oli kans niitä suosituimpia, niin joo. Tän lähtöhinta oli siellä noin 2650 ja takuu, tehdashan antaa tähän 5 vuoden sen runkotakuuden. okei. Et normaali takuu niin kuin muuten on 2 vuotta. Okei. Ja teille voi siis vanhan kärrynkin tuoda vaihdossa? Joo, kyllä voi. Eli myyttekö te myös sit niitä käytettyjä? Joo, myydään käytetyt, ne menee yllättävänkin hyvin kaupaksi. Joo. Sitä mukaan melkein kun laittaa ne tonne myyntiin, niin viikon parin sisällä ne on jo myyty. Joo. Kyllä niille kysyntää on. Joo, mä olin kanssa yllättynyt, että jos mä oon joskus maksanut siitä 10 vuotta sitten jonkun 1800, niin mä sain tonnin siitä vielä. Joo, ne pitää aika hyvin. Että autoihin verrattuna niin hinnan pudotus on aika pieni. On. Vielä he ehkä noista iskareista, niin Joo, täällä on siellä siis... näkyy nyt sitten lehtijouset ja iskunvaimentimet, että se on myös tälleen tyhjänä pehmeä vetää. Joo. Mites noista sähköistä, voiko niistä? No joo, Löytyykö ei siinä- varaosia sit, jos nyt vaikka lampun rikkoo? Niin... No joo, se on ihan pikaliittimellä, että siellä on 20 millin mutteria ja pikaliitin, minkä sä saat, kuka vaan pystyy vaihtamaan. Sä käännät sinne taakse, niin se on hyvä asia, että kuka vaan pystyy vaihtamaan sen takavalon rikkoutuessa. Aivan, kyllä. Toi on aika tärkeä, koska kyllä noita aina välillä vähän napsahtelee Kyllä. noita takavaloja. Selvä. Mutta näitä löytyy siis teidän kotisivulta. Joo, meidän sivulta löytyy kkokivinen.fi, niin on valikoima näytillä Joo, ja meillä on semmoinen 100 kärry on koko ajan pihassa. Että okei. Aika hyvä kyllä paljon. valikoimaa löytyy. Paljon te myytte vuodessa näitä? Ne 500 kärryä. Joo. Ja monta? 30 vuotta olette myynyt vai 20? No joo, yritys on perustettu 93, että 32 vuotta on toimittu alalla ja Respo ollaan myyty heti alusta saakka. Joo. Onko teillä ollut muita merkkejä? Me myydään Nieviadovia ja Akadostakin, mutta ne on sitten semmosia niinku tavallaan ammattikäyttöön spesiaalikärryjä, että nämä peruskärryt on niinku Respolla loistavat. Joo. Ja oikeastaan kukaan muu ei pysty tekemään yhtä hyviä kärryjä. Niin. Et näitä on helppo myydä. Joo. No mä siis jotenkin olen törmännyt, jossa olikohan Puuilolla on nämä vuokrakärrynä. Joo, Mä ajattelin, että jos ne on valinnut Respon, niin sit se on luultavasti aika hyvä. Ettei kyllä, juuri näin. ei nyt ihan huono. Ja tuntuu olevan vähän
tukevammat nämä laidat kuin siinä vanhassa. On. Ja laitakorkeus on 42 senttiä. Että Niin, sekin on totta. niinku Se on vähän huomattavan korkeampi, joo. Joo. Tuossa on muuten noin avaimet siihen lukkoon sitten. Tässä on Siis lukot. mihin lukkoon ne on? Näissä on lukot näissä. Ai näissä on lukotkin? Joo. Okei. Tää olikin ihan luksusta. Että... Joo. Ai, täälläkin on lukko. Okei. No se on hyvä. Noin. Ja se pysyy näin jo pelkästään. Sitten täällä on tää turvasokka. Noin. Ja sit sä voit sen vielä lukita. Ja tää on tyylikäs tää musta kyllä. Tätä saa ilmeisesti harmaanakin. Joo saa, mutta kyllä me myydään nykyään jo 80% varmaan mustalla huomaa. Okei. Hyvin harva enää haluaa sillä harmaalla. Joo, se lika ei sit näy tässä sillä lailla. Ei, ja musta on tyylikkäämmän näköinen. Niin no. Mites kilvethän siitä puuttuu? Kilvet on tuossa sisällä. Noniin, okei. Selvä, lähdetään sisälle. Joo. No niin, tässä on vielä tämmönen Respon, tämmönen umpikärry. Miksikä tätä nyt oikein voisi Tämä on sanoa? niin retkeilyvaunu. Retkeilyvaunu. Joo. Kyllähän tässä tavaraakin kulkisi aika No hyvin. joo, tämä on myös tavarankuljetukseen ja täältä löytyy säilytystiloja myös täältä välipohjasta. Okei. Saako tähän jonkun sängyn vai? Tähän saa ihan sängyn ja yleensä nämä tilataan tällaisena, että tämä on nyt varustettu tämä vaunu niin, että tässä on aurinkopaneeli, Joo. kattotelineet, lämmitys, akku ja pieni inverteri. Joo. Eli tämä on niin kuin hyvin perusvarusteltu ja sitten vaan laitetaan loput. Joo. Ja tää on myös niinku 750. Kyllä. Joo. Kun se jättää se 750, niin ei tarvitse katastaa. Aivan, kyllä. Joo. Ja tässä on ihan niinku eristettä. Paljon täällä on joku? Siellä on 3 senttiä. Tämä on niin tämmöinen lasikuitu sandwich-elementti. Joo. Siellä on eriste sisällä, lasikuitu molemmin puolin. Muuten missä nämä tehdään nämä Respon kärryt? Virossa, Tartussa on Joo. tehdas. Miten paljon ne tekee vuodessa? Ne tekee vuodessa, ja nyt taas hyvä kysymys, mä veikkaan, että 10 000 tai jotain. Joo. Siis tekee todella paljon, valmistaa ympäri Eurooppaa, Pohjoismaita, Joo. iso tehdas. Ja näitäkin saa siis, onko teillä varastos vai onko nämä No tilauskaupat? meillä on yleensä nämä räätälöidään aika pitkälti, että asiakas tilaa semmoisen oman mallisen ja omat varusteet. Joo. Mutta sitten meillä on näitä perusmalleja, missä on tosiaan tämä lämpäripaketti ja akustot jo valmiina. Joo. Niin tämä on semmoinen hyvä sitten, kun joku haluaa nopeeseen lähtöön, niin tästä on hyvä jatkaa sitten, ketä sitten rakentaa vähän kaapistoja ja keittiöä ja Joo. korotettua sänkyä sinne, tai mitä nyt sitten kukakin tarvii. Toi on kyllä ihan näppärä vaihtoehto tämäkin retkeilyautolle. Kyllä. Mitäs tällainen maksaa? Tämän hinta näillä varusteilla, niin tämä oli nyt sitten vähän reilu 10 000. Joo. 10 000 tossa on tuo kiva. perusmalli ilman lämmitystä, niin se on siellä vähän auki 8 000 €. Joo. Se meillä on tuossa tuo Pro, jos haluat katsoa, tuossa on tuo offroadi. Mitä eroa tässä sitten on tuohon? No tämä on niin sanottu offroad-versio. Tässä on jo vähän tuommoista maastorengasta ja pikkusen korotettua alustaa ja jarrut. Ja Okei. sitten on vielä lisätty sitten tuohon äskeiseen, että tähän on otettu vielä markiisi, toi kattoteline, vararengas. Joo. Että Tällä on jo sitten painoakin vähän no enemmän. tämä on jo vähän sitten painavampia. Joo. Tää on aika rouheen näköinen vehe kyllä. Minkä verran näitä vuosittain menee Suomessa? No kyllä perusmallia enemmän Joo. menee just kun se on edullisempi mutta kyllä näitäkin muutamia kappaleita Joo. myydään vuodessa. Että ollaan me näitä offroadeja tänä vuonna myyty meidän liike varmaan semmoinen reilu 10-15. Joo. Ja oliko näissä niinku aina se akusto sitten? No se ei lisävaruste? ole vakio, vaan se niin kuin tehtaalta ruksataan. Okei. Täällä nyt itse asiassa näkyy justiin, siellä on tuo akusto ja pieni inverteri ja lämmitin. Ja, Niin diesellämmitin. Joo. Joo. Ja aurinkopaneeli on siinä. joo. Teiltä löytyy siis noita kaikkia tarvikkeitakin, jos haluaisi aurinkopaneelit laittaa. Joo, kyllä löytyy. Oliko teillä myöskin huoltoa kärryille? Joo, meillä on 4 huoltomiestä tuossa ja 4 paikkaa. Että siinä kyllä tehdään kärryt ja asuntovaunut kaikki huoletaan. Okei. Se on aina noissa jarrullisissa kärryissä jarrut on aina se ongelma. Kyllä niissä on aina on jotain sanomista. Niin, Että varsinkin jos ne pitkään seisoo, niin sitten tahtoo Niin. nostua kiinni. joo, selvä. No mutta mennäänkö nyt tekemään niitä kauppakirjoja? Kyllä, mennään tekemään. Jahas, sitten pistetään rekisterikilpi kiinni.
Kuinka monet kilvet vuodessa menee? No jos vaunut ja kärryt otetaan mukaan, niin kyllä niitä menee siellä 500 ja 600 kilven välissä. Joo. Tai aika paljon voisi sanoa. Se on siinä. All right. Kiitoksia kaupoista. Kiitoksia. Aile varovasti. Muista vanteiden jälkikiristys. Joo. On uusi kärry. Joo. Niin semmonen 50-100 kilsaa, kun oot vetänyt tarkistat. Ei ne yleensä löysty, mutta varmuuden vuoksi. Selvä homma. Ja tänne sitten huoltoon, kun Kyllä, tarvii täältä jotain. saa sitten kiinni, kun on huoltotarvetta No tai niin. lisävarusteiden. Hyvä. Kiitos. Kiitos. No niin, tässä kärry perässä ajellaan. Ei taida ihan kärry näkyy tuohon kameralle, mutta nopeasti kyllä hoidettiin hommat, että vaikka tässä kuvattiin, niin silti meillä ei mennyt kuin tunti tässä hommasta, että erittäin tehokasta toimintaa K&K Kivisellä. Ja täytyy sanoa, että kyllä toi Respon laatu vakuuttaa, että näytti kyllä tosi hyvältä toi kärry, että toi hitsattu runko ja kunnon kalvanoinnit ja kaikki tollaset kulmatuet ja roiskeläpät ja lukot ja kaikki sellaiset pikkujutut, niin on kyllä aika laadukas kärry, että uskon, että tällä mennään taas seuraava 10 vuotta helposti. Mitä tykkäsit peräkärryesittelyistä ja onko sulla kärryvaihto aiheellinen, niin voin kyllä suositella, että tuo Respo voisi olla aika hyvä valinta monelle muullekin kuin mulle. Käy kommentoimassa ja tykkäämässä videosta ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin käypä tilaamassa kanava myöskin. Ja ei muuta kuin palaamme seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!